Terve vaan kaikille. Nyt olisi täällä Pasi Kotilo taas. Ja uutta taidetta tullut pikkuserkulta, kun tänään ollaan taas käymässä siellä. Siinä olisi taas tää hermukka. Hermukasta kuva kuulemma. Ihan näyttävä on ja minun mielestä kyllä tunnistaa tosi hyvin sen naama. Ja Valtteri nyt taas meidän klassinen kriitikko. Sanohan nyt, onko ihan näyttävä kuva? No kyllähän toi nyt aika hienosti on tehty ja varjostuksetkin kohdallaan tossa. Joo, katos noita. Pikkuserkku on kyllä, se on kuviksesta 10 miehiin. Osaa Joo. kyllä nämä hommat ihan taiteellinen nero. Taiteellinen nero on No kyllä. näin on ihan. Joo. Kyllähän toi on 10 luokkaa joo. Joo, ihan täydellinen mestariteos, jos minulta kysytään. Menis kaupaksi. Menis kyllä. En edes tiedä ihan järkkyhinnoilla, mutta kaunista on hermukka.